Ville Meskanen, tervetuloa otteluennakon pariin. Kiitos. Mitä tälle viikolle kuuluu? Vähän tuossa ehkä mojuusit, että ei ole ihan paras päivä tänään. No joo, tänään on ollut vähän tattiottaessa, en tiedä miksi näin, mutta tämmöinen fiilis on ollut vähän tässä. Jääkiekkoilijallakin näitä joskus ilmeisesti on. Näitäkin välillä tulee. Kyllä. Hei, vapauttava voitto viime viikolla Ässistä lauantaina ja sulle siihen ratkaisumaali, niin missä onnistuttiin Ässiä vastaan muuta kuin tietysti tuloksessa? No mun mielestä taas, no lähinnä tuloksessa epäonnistuttiin, että kyllä sieltä olisi voinut enemmänkin niitä maaleja tehdä, mutta sitten taas kun katsoo, että nolla menee meidän päähän, niin siinä ollaan ainakin onnistuttu. Kyllä. Kaksi kovaa peliä tulossa tällä viikolla perään. Ilves keskiviikkona Lumon Areenalla ja torstaina mennään Hifkin vieraksi Helsinkiin. Mitä asioita on treeneissä tällä viikolla painotettu? No viisikon tiiveyttä ja sitä, että pelataan samaa peliä, että yksi jätkä ei höngi turhaa sinne. Se on nimenomaan koko viisikon homma, että yhdessä puolustetaan ja yhdessä hyökätään. Kyllä. Ilvestä vastaan on pelattu tällä kaudella kolmesti. Kaksi kertaa Ilves vienyt voittomaalikilpailussa ja kerran KK jatkoajalla. Miksi Ilvestä vastaan nämä matsit on ollut näin tiukkoja? Löytyykö sieltä jotain taustaa kenties? Joo, nyt on hyvä kysymys. En ole miettinyt, mutta ne on ollut kyllä tasaisia pelejä. Molemmat vähän ehkä samantyylistä kiekkoa kuitenkin pelaa. Että haluaa pelata semmoista vastahyökkäyskiekkoa, että isketään toisen virheestä kovaa ja sitä kautta tehdään ne paikat. Vähän samantyylistä näkisin, että meidän pelit on ollut. Kyllä. Onko tämä yksi hyvä syy siihen, miksi keskiviikkona kannattajien kannattaa Lumon Areenalle saapua, että viihdyttävä kiekkoilta luvassa? No kyllä, mä näin luulen, että siellä varmaan tulee paikkoja molemmin päin ja sitä on kiva katsoa. Torstaina HIFK vieraissa. HIFK on voittanut kans 2 ja KK 1 ja tällä kaudella pelit on kääntynyt aina parilla maalilla voittajan hyödyksi. Niin mikä torstaina sitten ratkaisee meille pisteet Nordiksi? No se on varmaan se pari maalia meillä nyt tällä kertaa. Tällä kertaa. Ja lopuksi tulinen vai mieto? Tulinen. Selvä. Kiitos ja hei tsemppiä. Toivotaan, kiitos. Että se tatti otsasta on keskiviikkona pois. Jes, kiitos.